pöydät ovat katettu myöskin kotikatsomoissa. Jekkikutisaisella eväällä Pajarinen saa pallon käsinsä ja komeasti tuleekin löytää sieltä vielä lisäblokkeja ja tulee noin 43 jaardin linjalle. Hyökkäyskoordinaattorin filosofia on se, että tarvittaisiin tuo riski, otetaan nyt sinne, tuodaan peräti kaksi pelaajaa pullaamaan ja Pajarisella on tilaa juosta uusiin. Komeasti. Paljon kokouksia pidällä. Siellä heittopeliä Karmilla on aikaa sieltä. Heitto keskelle, Vasilevi ottaa pallo kiinni. No voisiko sanoa, että se ensimmäinen heittopeli kun nähdään, niin aika samanlaista. Ehkä pikkasen mentiin kovempaa seuraaviin yrityksiin, mikä on varmasti se, että porukka on pysynyt aika hyvin kasassa, niin saadaan pidettyä niin kuin tempo kovempana. Ja nyt sitten tempoa pitää kovana Tino Dongo, jolta kuitenkin palautuksesta pallo irtoaa ja nyt tuomari on siellä varmasti tuomarit. Vuoro. Kapealla ovat kummallakin puolella laita hyökkäitä ja nopea heittoa, sitä varmasti Karmidilta nähdään. Näin myöskin tapahtuu, mutta Jauhiainen ei saa pidettyä palloa sormen päissään. Minkä väkkärä keskushyökkäjä. Dongo vaihtaa siellä vähän paikkaa ja sen jälkeen Peters odottaa aikaa, laittaa loistava paikka ja heiton. Ja tämä mies tässä on Josh Vanderveer. Mies, joka vähän yllättää, ei korjataan. Tämähän on tietysti Jaakko Paananen, eikä vaan pelejä kahden Vaahtariliiga-uran aikana käyttänyt. Viime vuonna hän karsi vähän käsivarsi vammasta ja siitä syystä juoksi pallon kanssa itse vähemmän. Ja tässä puolestaan sitten Cartwellin nopeuttaa. Silloin kun häntä siellä harjoituksessa tarvitaan ja on äärimmäisen hyvä palloilija. Nyt puolestaan sitten jälleen Carswellilta liikettä nähdään, mutta Roosters pitää juoksulinja kurjeskusyökkää. Listeen Carswell. Peters aikansa odottelee, mutta sen jälkeen punainen seinämä vyöryy hänen kimppuunsa ja tätä tulikastetta tässä on. Onko Outisen tämäkin ehkä sitä sitten Karmirille tarjoaa. Toinen yritys, 10 jaaria nyt matkaa uusiin. Karmirilta nyt mennään jälleen poistkuvio. Jauhiainen ottaa pallon kiinni ja karkaa! Jauhiainen karkaa aina maaliin asti ja se on 6 pistettä lisää Helsinki Roostersille. Ja näin kolmas yritys, 3 jaardia matkausi nyt vähän tuollaista option-peliä ja onhan hienosti suunniteltu peli. Nyt mennään vähän sinne Andy Reidin ja Matt Nagyn pelikirjojen suuntaan. Lapioheitto. Kyllä, eli shovel pass, Ville Lindsten juoksee siitä edestä. Eli tässä nähdään, siinä pelataan, hämätään option-peliä Carswellin suuntaan. Lindsten tulee ikään kuin sieltä takaovesta ja vielä saa siihen eteen Joel Asikaisen blokin. Välttämään samalla hyökkäyksen vääriä aloituksia. Peters saa pallon, heittää keskustaan, Lindsten ottaa pallon kiinni ja Lindstenin kiinniotto riittää uusiin yrityksiin asti. Aswell. Keskushyökkäjän paikalta nyt Paananen vaihtaa puolta, Lempinen häntä seuraa. Peters odottaa ja heittää, löytää Vanderveltin, joka pallossa mukana olevaan kahdella keskushyökkäjällä. Peters pitää pallon itse, Lindstenkin juoksee sinne kuvioon. Peters pujottelee, pääsee uusiin ja pääsee aina maaliin asti. Ei pääse maaliin, mutta syöksähtää maaliin. Toinen yritys lähtee käyntiin, jälleen Carswell saa pallon ja nyt hän steppailee pallon kanssa maaliin. Näin on myöskin Steelersin pistetili avattu. Lamar Carswell. Nyt siis ensimmäinen yritys, Lindsten on jälleen Tyrendin paikalle ja tälleen pallo vaihtaa omistajan aloituslinjan takana. Dongo saa pallon, mutta sieltä on ahdasta, se on Santtu Äyräväinen. Se on 15 jaardin matkausi. Dongo vaihtaa paikkaa, eli nyt on taas Tino Dongo mukana myöskin hyökkäyksen puolella. Carswell on kuitenkin se pelaaja, jolle pallo ojennetaan ja löytää sieltä tilaa. Ja on siinä kyllä, on tätä miestä kyllä vaikea on mennä taklaamaan. Se saattaa täältä kauempaa katsottuna ja kuvaruudussa näyttää siltä, että sinnehän se vaan pallon kanssa juostaa, mutta niin paljon on erilaista liikettä tästä kuvakulmasta, se nähdään ehkä vielä paremmin. Eli tässä ikään kuin odotetaan, milloin hän kääntää tuo kuvionsa pystyyn ja tässä mennään. Arttu Pajarinen on tulossa takaa, mutta tuonkin isku väistää, joten näin ollen on Steelers ottanut kentälle myöskin maajoukkuelinjan pelaaja Jani Lindqvistin, joka numero 99, joka aloitti tämän ottelun vaihtopenkin puolelta. Uusiin on nyt noin 4 jaardia. Karmiri lähtee heitolla tuota 4 jaardista matkaa kiinni kuromaan, sieltä lähtee heitto ja tämän heiton myöskin Arttu Erkkilä kiinni ottaa. Toinen yritys, 10 uusiin. Pajarinen saa pallon ja nyt on tilaa juosta. Todella hyvä blokin antaa vielä Vasiljev. Pajarinen leikkaa keskustaan. Kasotja ei taklaukseen pääse eikä ehdi Pekkarinenkaan. Ja Atte niitä isoja. Tällaisella takakenttämiehityksellä mennään. Arttu Pajarinen on ikään kuin tuo ymmärrän, joka tulee Nickel-paikalta ottamaan palloa kiinni. Mutta jälleen kerran Vanderveer ottaa
toinen yritys 8 jardia matkaa uusiin. Carswell saa pallon, Lindsten on edessä blokkia antamassa. Roosters puolustajat tulevat sinne täyttämään, mutta Carswell taistelee pallon kanssa ja taistelee aina uusiin yrityksiin asti. Vähän pikkasen sekoitetaan ja pyritään hämmentämään myöskin muodostelmilla puolustusta. Peterson on tapaamaan kuitenkin jälleen Carswellille, joka pääsee linjasta läpi ja pääsee tukimiehen asti, ja se on Outinen lopulta, joka tulee vastaan. Muutaman downin jälkeen näitä samoja kuvioita. Marshall tulee keskusyökkääksi aivan vapaana. On Paananen siinä keskellä ja Paananen ottaa sillä 4 yritystä käytössään. Peters saa pallon ja pyrkii antamaan Petersille aikaa löytää laitahyökkääjä. Sieltä myöskin heitto lähtee ja pallo otetaan kiinni. Takatuomari Mäkäräisen silmien edessä hän näkee hyvin, että Vanderbilt on sisäpuolella. Se on touchdown Kuopio Steelers. Jälkeen tulee muutoksia paikkaamaan. Kadmiri pudottautuu seuraavan heittoon, odottaa poikkiketä kuviossa. Nyt on Steelers ja palloristo mahdollisuus. Ja näin myöskin tapahtuu. Se on Toni Tuppurainen, joka Vaahtaraliigauran ensimmäinen syötökatko tulee hyvään paikkaan. Steelers saa pallon 19 jardin päässä maalialueesta ja uusiin 19 maaliin. 2,5 minuuttia puoleenkaan. Peters hämää siinä juoksua ja sen jälkeen juoksee pallon kanssa itse. Päätyrajalla on matkaa vain 12 jaaria, joten ahtaaksi käy. Carswell saa pallon, hän tulee voimalla ja hän tekee touchdownin. Näin näyttää tuomaristo. Steelers kaventaa lukemiksi 21-19 maalia siinä vaiheessa, kun pelipaikka on vähän hänen kannaltaan vieraampi. Ja nyt Steelers muutti puolustusta ja pisti. Ja nyt siellä juuri silloin on Kadmi. Dongo oikealla paikalla. Kadmiri heittää Tino Dongolle ja Dongo viekö suoraan maaliin? Kyllä vie! Tino Dongo touchdown Kuopio Steelers ja vierasjoukkue siirtyy 25-21 jo. Tämän pallon kiinni. Nuori laitohyökkääjä koppaa sillä 5 jaardia eteenpäin sivuraista ylitse, joten pelikello pysähtynyt. Kadmiri hakee jälleen pitkä heitto ja siellä on aivan vapaana Johannes Jauhiainen. Pekkarinen juoksee perään, mutta Jauhiainen vie pallon lopulta maalialueelle asti. Odottaa aikansa ja lopulta sinne keltainen liinakin lentää, nimittäin ihan viime hetkellä. Nyt joo, siis sinänsä mun mielestä fiksua pelaamista, nimenomaan epäurheilumasta. Käyttäytyminen hyökkäävä joukkue, kyllä se nyt Jauhiaisen suuntaan menee. Ja motkottamaan he tuomitsevat niillä säännöillä, mitkä juuri pelikentällä näin on. Kadmiri heittää, Vasiljev ottaa pallo kiinni, blokit onnistuvat, Vehkomäki sen blokin tarjoaa, mutta onhan komea taklaus jälleen Eero Vaijalta. Noin jaardin päässä maalialueesta, 4 yritystä Roostersin käytössä, aikaa 23 sekuntia. Kadmiri pitää pallon itse ja vie pallon maaliin, näin ollen johtoasema vaihtuu jälleen kerran ja nyt siellä on sitten jälleen Semi Raji tällä kertaa Jere Lahtea vastaan. Pitkästä peliä, missä puolustuksen linjan paine käytännössä eliminoidaan. Sieltä lähtee Petersin seuraava heittää Kasoja, ottaa pallo kiinni. Saa kovan isku Pajariselta, mutta Kasoja näyttää, että uusiin yrityksiin kaikki aseteltu valmiiksi. Petersilta muutama varsin hyvä potku ensimmäisellä puolella nähtiinkin. Tämäkin menee sinne 20 jaarin linjan sisäpuolelle. Meneekö? Itse saa katsoa, miten puolustus ryhmittyy ja sen jälkeen tehdään lukuja. Lahtinen on keskusyökkäjänä, ottaa sieltä tärkeä blokin Kadmirille ja nyt näyttää Kadmiri sitten omaa osaamistaan. Juoksee laitaa, juoksee sinne Pekkariselle asti ja ennen kaikkea Roosters vasemman täkkelin paikalla. Vehkomäen loukkaannuttua. Se on tietysti Roostersin kannalta hyvä asia. Nyt lähtee Kadmiri juoksemaan, mutta ei pääse tältä puolelta. Jani Lindqvist tulee vastaan ja säkittää Kadmirin tuon pelin päätteeksi. Paitsi on mahdollisuutta ole varaa antaa, tai paitsi ottaa varaa ottaa, kuten saisi Roosters suuret yrittäjät. Ulin heittää pallon ja heittää, mutta ei siellä ole kyllä Suojanen. On ilmeisesti missannut tuon merkin. Varsin hyvässä iskupaikassa. Peters saa pallon, ojentaa sen Carswellille, joka kyllä pysähtyy saman tien. Muun muassa Lauri Aho tuoltaa sieltä oman pelaajansa vastaan. Ei ole taklausta suorittamassa, vaan se on Krister Berg tuolla paikalla. Toinen yritys nyt 12 jardia matkaa uusiin. Peters nyt on aikaa enemmän. Hän vielä lähtee sieltä pyörättämään Bergin edestä. Poikkikentän heikko Vanderveert ottaa tämänkin pallon kiinni. Kerran linjassa enemmänkin pelaaja, eli Lindsten on siellä taideni paikalla jälleen ristiin mennään siinä aloituslinjan jälkeen. Peters rullaa, heittää sen jälkeen ja heittää onnistuneesti! Se on touchdown Kuopio Steelers! Lamar Carswell ottaa pallon kiinni ahtaassa paikassa. Hieno heitto tästä sivuttaisliikkeestä, mikä tästä lähtee. Ja sitten kuinka se otetaan vielä kiinni tuolta Santtu Äyräväisen selän takaa. Siinä osui kyllä nyt kaikki
Pekkarinen valmiina, vauhti sieltä ja sen jälkeen korkea potku keskelle, ja nämä ovat olleet kyllä Iiro Pekkariselta erinomaisia. Sen jälkeen lähtee Pajarinen palauttamaan ja leikkaa siitä ensimmäisen linjan läpi. Ja nyt on Roostersilta sitten jälleen Pajariselta hyvä aloituspotku, palautus varsin näkyvästi ja tehokkaasti. Tässä 200 kiinnottojaaria, kun nyt puolestaan näyttää mitä tekee Jani Lindqvist. Voittaa sieltä oman blokkinsa laidasta ja käy pysäyttämässä Pajarisen miinusjaarille. Matkaa uusiin Roosters-hyökkäyksellä. Kanmurilla on nyt leveä puoli täällä kuvaruudun alalaidassa. Heittää kuitenkin ylälaitaan. Siellä on yksi vastaan yksi tilanteessa Iiro Pekkarinen. Oho. Ja mutta komean kiinnioton ottaa Santtu Vehkomäki. Onhan ulottuvien pelaajien varsin komea suoritus. Ja se on. Nyt siellä vielä käydään keskustelua. Nähdäänkö tästä kuvaruudusta, saadaanko jotain evidenssiä. Karmirilta heitto laitaa. Pekkarinen on hyvin mukana. Vehkomäki käy siinä sivurajan ulkopuolella. Kaltaisia tilanteita varten, joten jälleen kerran tuomarit veivät meitä 100-0 tässä asiassa. Kolmas yritys. Mulitosti Arja matkaa uusia. Nyt on Vasiljev jälleen se siinä. Tämänkaltaisen tasaisen puolustussuorittamiseen ei aina Steelers pystynyt, mutta nyt näin tapahtuu. Ja nyt saa puolestaan Carlsberg eteensä blokkeja ja pujottelee edelleen eteenpäin. Ja lopulta se on kaksimetrinen puolustuksen linjapelaaja Lauri Aho, joka tuosta kohdasta maalialueelle 47 jaaria. Carlsberg rullaa nyt sitten laitaan ja hänen kyllä puolustajan on saman tien reagoitava. Sinne heittää Peters heiton ja se kimpoaa Roosters-pelaajista. Arttu Pajarisen käsiin ja Pajarinen menee sieltä laitaa pitkin, eli pallon omistussuhde jälleen kerran vaihtuu. Ja katsotaanko onko se Pajarinen. Kyllä se Arttu Pajarinen on, joka tuon ottaa ja Peters siinä odottaa, malttaa ja pyrkii johtamaan safetyä ikään kuin harhaa, mutta ylipää odottaa aikansa ja ehtii tuohon keskustaan. Kyllä. Ja se mahdollistaa lopulta työn syötön katkon syntymisen, joten Benjamin ylipäätä erittäin hyvin pelattu peli. Roosters hyökkäyksineen 47 jaarin linjalla. Jauhenen vaihtaa puolta, sen jälkeen juoksupeliä keskelle. Sieltä löytyy Antti Lahtinen tilaa juosta pallon kanssa. Menettää pallon! Ja nähdäänkö tässä seuraava pallon menetys sitten samat. Että ei voi sanoa, että menettää, mutta menettää otteen pallosta. Ja nyt siellä on Kadmirikin repimässä. Ja tuosta ylös. Ja siitä tulee ainakin liina toista pelaajan repimisestä. Roope Korhonen snappaa pallon Petersille ja Peters ojentaa pallon Kasvelille, joka pääsee koskematta ottamaan täyden vauhdin ja sivurajaa pitkin jatkaa edelleen! Ei aivan vie palloa maaliin vaan! Jokin, mutta sanotaan vielä kerran. Peters sen jälkeen nyt mennään laitaan. Paananen ottaa pallon kiinni. Onko touchdown? Kyllä on! Touchdown Kuopio Steelers, joten näin ollen kuopiolaiset nousevat tässä ottelussa 28-37 johtoon. Puolella varsinkin Steelers puolustus pelannut todella, todella vahvasti. Kadmiri pudottautuu rovaa heittopeliä varten, odottaa ja heittää. Ja siellä jälleen Jauhianen aivan vapaana! Ja Johannes Jauhianen vastaa Tino Dongo. Ei siinä Dongoakaan tarvita, pallo. Koska Isä Keskelinen pelaa hyvin. Ja pallo irtoaa, Hartikainen peittää ja pallo on Steelersin. Jo tässä vaiheessa, mutta on huolimaton ja onhan Eskeliseltä jälleen komea peli loppuun asti. Dongo tulee ottamaan vauhtia pois näin. Eskelinen iskee oikeaoppisesti nyrkillä palloon. Pallo irti, Hartikainen peittää ja Steelers on jälleen pallon omistaja. Alikin ainekset olemassa, mutta nyt mennään jälleen toiseen suuntaan. Juoksupeli, Carswell leikkaa keskustaan. Ja keskushyökkäjien paikalla. Ja jälleen saa Carswell pallo, mutta nyt mennään sitten tällä juoksupelillä entistä enemmän taaksepäin. Kamil Krul tulee omalta laidaltaan, tulee kuin raketti. Ja seuraavaa potkua toteuttamaan. Tulee snappi ja sieltä lähtee Pirsistä hyvä korkea potku jälleen keskelle kenttää. Pajarinen osuu palloon ja jälleen Steelers pelaajat pallon peittävät. Se on muffattu pallo eli kosketuksen jälkeen vapaasti pelattavissa. Ensimmäisenä paikalla on valkopaita Isaac Marshall. Kauassa antaa merkkiä vielä on. Siellä on. Yrityskello näyttää 25 sekuntia, mutta takatuomarilla on käsi ylhäällä. Nyt on Dongo vapaana ja Tino Dongo puikkelehtii keskelle, kurottaa sen jälkeen, ei aivan pääse maalialueelle, mutta 2 jaaria sinne ainoastaan jää uupumaan. Pirus odottaa edelleen 2 keskushyökkääjää ja nyt sinne tulee Listen antamaan blokkiapua Kasvelille, joka puikkelee, pujottelee ja sen jälkeen kättää alas. Ja tuleeko siitä touchdown? Odota kyllä! Pirus toimittaa uudelleen pallon maalialueelle. Ero kasvaa 17 pisteeseen. Ja silloin Roosters, sille ei riitä 1 hyökkäysvuoro, eikä edes 2. Huudetaan ja pallo liikkeelle.
Kolmas yritys. Nyt saa Marshall pallon keskustaa, mutta ei pääse Marshallkaan kun. Ja pallo kun irtoaa. Se sillä tiellä pallo kaiken lisäksi irtoaa. Se tulee Roosters pelaajalle. Ja puoli minuuttia otteluaikaa jäljellä. Kyllä siitä lähes 20 sekuntia meidän edellisen yrityksen jälkeen, kun tämä yritys lähtee käyntiin. Ja Kadmiri säkitetään. Ja pelikello jää jälleen käymään. Semi Raji. Siellä saadaan vielä pieni painiottelukin. 13 jaardia. Sieltä katsoo, odottaa Kadmiri ja heitto lähtee. Hyvä heitto lähteekin. Ja nyt ottaa sitten Jauhiainen pallon varmuudella kiinni. Ja 20 sekuntia. Otteluaika jäljellä. Kadmiri, Raji tulee jälleen antamaan painetta. Kadmiri heittää kylmän viileästi. Pallo Vehkomäelle. Kaksi touchdownia ja yksi potku. Kahden pisteen arvoinen suoritus. Niihin pitäisi hallitsevan Suomen mestarin nyt pystyä. Sieltä lähtee Kadmirilta komea heitto. Vehkomäen käsiin, mutta ei aivan tartu. Se tulee. Niitä melkein voidaan jo ruveta voittajaksi tässä kuuluttamaan. Yritys lähtee käyntiin. Kadmiri heittää Jauhiaiselle. Riittääkö matka? Ja se tarvitsee nopeammin sen ensimmäisen maalin. Steelers tietää tämän ja sillä on paljon pelaajia syvällä. Nyt ottaa Karhinen pallo kiinni ja laitaa pitkin menee Karhinen. Eli ei enää varjoja kentällä, kun koko kenttä on tällä hetkellä varjossa. Kadmiri lähtee kiertämään itse. Hän tarvitsee 10 jardia. Dongo tulee taklaamaan. Kadmiri sivurajasta ylitse. Mihin pallo tällä kertaa? Ja nyt sitten menee Kadmirikin jo nilkuttaa sinne hyökkäyksen hadoliin. Tietysti Väänäselle semmoinen elokuva sisään tuli. Olisi kyllä tässä tilanteessa nakata pallo suoraan pelaajalle maaliolle asti. Ja sitten semmoista elokuvan loppua kyllä Roosterskin tarvitsee. Sieltä lähtee Väänäsen heitto. Vehkomäki ottaa pallon kiinni. Yhden jaardin linjalla pelikello pysähtyy siihen. Joka silmät kulkevat ullakon korkeudella. Omilla seuraavaan. Ja nyt sitten Väänänen. No kyllähän tästä nyt Väänänen sen elokuva sisään tulo joka tapauksessa tekee. Ensin loistava heitto ja sen jälkeen rynnii Väänänen pallon kanssa maaliin asti. Henri Väänänen.